No niin, 24 tuntia Venäjällä alkaa olla täynnä, eli nyt aletaan olla jo opittu tavoille pikkuhiljaa. Toivottavasti se nyt kääntyy tästä sitten paremmaksi. Tuolta pahasti tämä nopeasti rakennettiin ja näkyy rappaukset tutuilla tuolta ylhäältä, mutta se on sinänsä ihan kaunis kirkko ja en osaa todellakaan sanoa, että onko se vanhan kirkon paikalle rakennettu.